Kotimaan kärkiratsastajilla on kilpakumppaneina useampia Suomessa syntyneitä FEP-hevosia. Kilpauransa jälkeen osa näistä hevosista siirtyy kotimaiseen ratsujalostukseen. Suorituskykyisten ja terveiden tammojen käyttö FEP-jalostuksessa on meidän kotimaiselle ratsastusurheilulle erittäin tärkeää. Olen saapunut tänne Ypäjälle tapaamaan tammaa, joka on muun muassa Finderby 3 sekä esteratsastus Suomen mestaruus pronssimitalista. Tämä tamma on jalostusarvosteltu 40 pisteellä ja se on saanut muun muassa laukasta arvosanan 9. Lähdetään katsoa, miltä sen ensimmäinen varsa näyttää. Tämä on Ypäjä Isandra, eli Puhveli, tämä tamma. Ja tämä on hevosopistolta ostettu, tai oikeastaan ei edes hevosopistolta, vaan tämä on hevosopiston kasvatti. Ja mä oon ostanut tämän Susu Freiltä silloin, kun tämä oli 6. Tämä on se hevonen, mikä on tehnyt musta esteratsastajan. Eli tämä on sellainen hepo, jolla mä oon hypännyt nyt sitten kotimaista GP-sarjaa ja Suomen mestaruuskilpailuja. Puhveli on niinku Holstein-sukunen. Se isä on Sero ja sen ema on sellainen kuin Lasina, joka on Lasinosta. Ja se Lasina tuli tosiaan Susun etsimänä tuolta Holsteinista Suomeen ja oli etuoikeus ratsastaa Lasinalla ja sitten tosiaan sen varsalla Ypäjä Jandolla ja sitten tällä. Ja Jando hyppäsi 160 luokkia sitten, kun se myytiin myöhemmin tonne ulkomaille. Lasinasta on kaksi muutakin isoa hypännyttä. Nikke Aromaa hyppäsi 104,5 Puhvelin täysveljellä ja sekin on myyty tonne maailmalle. Ja vielä yksi, millä Janna hyppäsi 140. Eli suorittaja Susu. Mä luulen, että Susulla on ollut koko ajan sellainen suunnitelma elämässänsä, että mulla pitäisi olla hyvä hevonen. Ja silloin mä en oikeastaan edes tiennyt, että mulla pitäisi olla hyvä hevonen, koska mä luulin, että mä ratsastan nuoria hevosia ja on onnellinen. Ja sitten mä en tajunnut, että kuinka onnelliseksi ihmisen tekee hyvä hevonen. En arvannut, kuinka hienoa voi olla opetella ratsastusta ihan kunnon esteiden kanssa. Ja tää Puhveli on sellainen, että sillä on mahtava ratsastettavuus ollut, mutta se on todella sellainen vitsikäs tyyppi. Isoja omia mielipiteitä ja sitten se sitä kautta tekee ihmisen elämästä joka päivä yllätyksellistä ja hauskaa. Ja kuten huomataan, niin lapsukaiselle on periytynyt samoja juttuja.